fucking mortars. Kuunnella taas pois, kun mä tapon se kerralla sitten signatorina, niin se piti jätti pois itkemä sinne putu landia. Voi pientä puikko. Tuliko pyllyttä pöksyä pieru? No voi. Voi ihan evocrations. Miks se kukaan sit synny? Aina mä kuvaan niin aina tämmönen tämmöset homonatsit. Heti menee näin homosti. Ei tuu tapon tappaa vittu ikinä. Tää on niin perus biisi, mikä vittu on. Revitko tota